sointuja soitetaan pianolla. Tällä videolla opit helpon tavan muodostaa duuri- ja mollisointuja. Olen Hanna-Mari Saari, Sibelius Akatemiasta valmistunut suomalainen pianosoiton opettaja. Nykyisin opetan myös etänä oppilaita ympäri maailman. Sointu merkitään nuottiin melodian yläpuolelle. Tai sitten sinulla voi olla komppilappu, jossa on vain soinnut. Duurisointu on pelkkä iso kirjain ja se kuulostaa iloiselta. Sointu on molli, kun ison kirjaimen perässä on pieni m. Se kuulostaa surulliselta. Duurisoinnun laskukaava on 4+3 kosketinta. Jos etsit esimerkiksi C-duuria, soita ensin C. Ja laske siitä 4 kosketinta. 1, 2, 3, 4. Seuraavan sormen paikka E. Niin kun huomaat, kaikki koskettimet täytyy laskea. Ja sitten taas 3 kosketinta eteenpäin. 1, 2, 3. Löydät kolmannen sormen paikan eli G:n. Siinä on sinulla C-duurisointu. Jos taas etsit fis-duuria esimerkiksi, soita ensin fis ja sen jälkeen laske 1, 2, 3, 4 kosketinta ja taas 3 eteenpäin. 1, 2, 3. Sinulla on fis-duurisointu. Helppoa. Kun etsit mollisointua, kaikki tämä on vain toisinpäin, eli 3+4. Jos haluat löytää esimerkiksi G-mollisoinnun, soita G ja laske 3 kosketinta. 1, 2, 3. Ja sitten taas 4 kosketinta. 1, 2, 3, 4. Ja tässä sinulla on G-mollisointu. Nyt on sinun vuorosi kokeilla siellä kotona. Jos et vielä osaa nuotteja, katso videoni nuottien lukemisesta. Jos pidit videosta, tykkää tai kommentoi ja muista tilata kanava seuraavia videoita varten. Moi!